Siis se on vanha mielisairaala, mutta se on poistettu käytöstä varmaan ehkä vajaa 10 vuotta sitten. Ja se on aika hyvä kuntoinen ja siellä on ollut mun tietääkseni niinku syömishäiriöklinikka ynnä muuta sellaista. Mut nyt se on ainakin suurimmaksi osaksi tyhjillään. Mikä tää on? Itse kun ei pysty peruuttaa sitä kunnolla. Kyllä se on joku, kai se on vesisäiliö. Onko siellä vielä jotain lisää? Täällä on jotain teiniangstia. No eikö se ole aika perus? Niin, aika perus. Se näyttää aika samalta mun mielestä kuin toi. Meillä on joku tämmönen numeroteema tahtoo olla näissä. Niin, mä Leffa, tiedän. jonka nimi on 42. Mitä on 42? Elämän tarkoitus. Mä olisin nähnyt sen jo. Oh. Onko se kar? Niin lähti Toivottavasti siinä on vielä akkuu jäljellä. Joo, eli tässä se tapahtui. Me leikittiin Aadan kanssa ja yhtäkkiä mä en nähnyt sitä, että mä kuulin jotain ja mä rupesin kääntyä. Ei, se on tuolla. Meidän pitää mennä. Tulkaa. Nyt.